Ai moi. Mä en huomannutkaan, että te ootte täällä. No tässähän mulla just sopivasti videon alkuukin tällaiset pienet tarvikkeet. Niin. Moi. Tänään tässä videossa ehkä mä voisin sitten näillä tarvikkeilla vähän tehdä. Yksi tyyppi suositteli mulle, että mä tekisin vähän tällaisia, että mä maistelin erilaisia juttuja. Mä niinku mietin kumman mä söisin. Mieluummin lusikallisen, tällaisen lusikallisen, kumpaa mieluummin tai suola. Mä esittelen nyt ekaksi. Tai aloitetaan ihan vaan video. Niin. Ekaksi tulee vaikkapas. Kumpaa mä söisin mieluummin lusikallisen. Mutta on sinänsä aika vaikea, koska tosta hunajasta tulee paha olo ja suolasta siitä tulee niinku se on vaan niin. Kai tiedätte mitä. Suola on vaan niin suolasta. Sitä ei voi vaan niinku. Ehkä mä ottaisin sitä hunajan. No. Nyt ei ihan mennyt mihinkään lusikalle laiteta. Ui. Mutta pelkästään niinku semmonen että niinku et ei niinku ei huvita. No, suola. Sitä mun ei tarvii. Nimittäin seuraavaksi salaatin kastike. Eihän tää vielä tähän loppunut. Niin arvatkaa ennen kommenteissa, mikä on seuraava. Tää on mulle aika tulista. Tää on siis jotain sriratsaa. Joo, sriratsaa. Kumman mä näistä söisin mieluummin lusikallisen? En mä kyllä tiedä. Ehkä mä salaatikastikeen. Mutta tuu vielä lopuksi syömään tätäkin. Olipa vaikeeta. Siinä. Tää on pahaa pelkästään. Hyi. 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 No nyt tulee vähän ihanampaa. Kumman karkista mä nyt söisin näistä mieluummin. En mä muista edes minkä maku siinä oli. Ehkä mä vedän ton vihreän naamaan. Oho. Se oli silmä. Ei se olisi paha. Hyi. Se olisi paha. Hyi. Mä vaan niinku. Mä tuun vetämään tän. Lait kaikki muitakin vielä. No milloin se hetki on? Nyt. Nyt on se hetki. Tässä salatikastikkeessa vielä lähdössä. Tää on sitten ihan lopuksi, kun tää on mun jälkiruoka sitten. Näin.
enää salaatikastiketta eikä hunajaa mun tarvii vetää. Mutta mun tarvii vetää tätä sekä tätä pahimpia vielä. Salaatikastikkeella suolan yhdistys. Eikä tuu. Oi. Ei tulla suolaa sängyssä. Niinku yök. Hyi. Tää nyt tänne takas. Arvaa mikä mun kohta tulee. Just toi. Ja ihan nyt tulee vielä isompi. Noin. Ai että taas jarrut takaisin laatikkoon ja sitten tää vuoro. Mä vihaan sua. Ja tätä. Mulla tulee niinku vettä silmistä. Ai niin, jälkiruokalta. Eli tämä. Tää on hyvä. Mut hei, eihän se video vielä tähän loppuun. Meillä on ainakin yksi vaihe. Vielä golfataan. Mut millä? Missä vois... Ai sinä taas! Okei, moi. Kiitos vaan tästä golfivälineestä. Aika pieni, mutta ei mitään. Kiitos. Noniin. Oho. Uudestaan. On tosi hauskaa. Eiköhän se video ollut tässä. Vai ootteko se siitä mieltä? Vai? Mä oon ainakin sitä mieltä, että